at night and they breathe the same. Joo. Just oikeeseen aikaan tuli lakipiikki, joten kuollu. Kuinka pitkälle pääsen? No niin, just basic, please. Mä vedin sen! LOL! Nice, mutta... Ai siis sä selvisit jonkun lagipiikin takia. Mitä? Sä selvisit jonkun lagipiikin takia. Ei vaan... Mä olin varma, et... mä olin varma, et se tappais, mut mä jotenkin selvisin. Big clutch mode. Nice. Se oli siis ihan tossa jossain 40 prossas. Et se ei ollu niin pitkällä kuitenkaan. Joo. Hyvä voice crack myös. Hyvä voice crack. Okei. Vittu mun päätä särkee. Meni vaan 1500 yritystä. Oho, aika vähän. Rönnävantai. Meni kyllä silloin vaan joku päälle 4 000. Ai mitä? Rönnävantai. Ai mitä Luksa sano? Niin, että Mirollakin meni silloin vaan joku päälle 4 000. Mä ihmettelin, että miksi se oli niin korkealla, mutta siihen aikaan se nyt olikin, oli vaan niin vaikea verrattuna muihin.